tohon juttuun liittyen, niin mä luin mielipidekirjoituksen, jossa aika paljon keskusteltiin samantyyppisestä asiasta kuin tuossa pätkässä. Ja siellä sanottiin, että netti on nykyajan nuorten ostari, seuraelämän keskus, julkisen näyttäytymisen areena ja minäkuvan peilaamisen paikka. Niin mitä mieltä sä, Eero, oot siitä, että mitä niinku todellisuuden tajulle voi tapahtua netissä? No, netti on niinku tavallaan tämmönen yksi asia vaan meidän maailmankuvassa, ja jotkut ihmiset käyttää tosi paljon nettiä ja niinku viettää aikaa siellä hirveästi, ja sitten se voi tietysti johtaa myös siihen, että tavallaan niinku tämmöiset perinteiset sosiaaliset kontaktit, jotka mä niinku itse arvotan silleen edelleen korkeammalle, tai sellaiset ihmiset, joiden kanssa puhutaan niinku kasvatusta ja tälleen, niin se on niinku kuitenkin tärkeää. Ja netissä sitten tämmöiset niinku monet perinteiset jutut esimerkiksi, että just mitä niinku vaikka ajattelee omista vanhemmista ja tämmöiset, niin ne ei ole sitten niinku tavallaan sellaiset kytkökset ei ole niin vahvoja enää siellä, mutta on hienosti niinku kuvattu, että nykyajan tämmöinen ostari, mihin mennään niinku hengailemaan ja sitten heitetään läppää ja ollaan niinku kovaa jätkää tai sitten ollaan mitä vaan ollaan, mutta tosiaan niinku se on semmoinen paikka, missä niinku, että tämmöinen mä oon ja tämmöinen mä haluan olla, ja se on hienosti sanottu. Jotkut lastensuojelun asiantuntijat ja sitten ihan nettisivujen ylläpitäjät sanoo niin sellaista, että pitäisi niinku korostaa mediakasvatusta, eli mediakasvatusta pitäisi olla sekä vanhemmilla että nuorilla että lapsilla, vähän niin kuin kaikilla. Ja sä kun itse oot 2 lapsen isä, jotka ei nyt ehkä vielä käytä sitä nettiä, mutta jonakin päivänä tulee, niin miten sä koet ton mediakasvatuksen? Ja esimerkiksi toi äsken juttu oli pikkusen ehkä ahdistavaa siinäkin suhteessa, että okei, kuka tahansa voi tulla katsoa niitä kuvia, ja siellä saattaa olla sellaisiakin ihmisiä, joilla ei ole ihan puhtaat ja pussissa. Joo, no siis, toi oli musta hyvä video, mikä tuossa äsken näytettiin, ja sehän on ihan totta, että silloin kun netti keksittiin tai ruvettiin rakentaa niin kuin nettiverkostoa, niin siellä oli niin kuin aika suuri osa kaikesta ajasta ja kaikesta energiasta, mitä ihmiset käytti, niin oli kaikenlaista niin kuin sontaa ja tämmöistä, tai että se on ehkä niin kuin lieventymässä nykyään se niin kuin ilmiö, mutta tämmöiset kaikki niin kuin, tai just sitten, jos joku nuori ottaa itsestään vähän semmoisia kyseenalaisia kuvia ja laittaa niitä nettiin, niin se on tavallaan mun mielestä niin kuin lievempi niin kuin muoto vaan samasta asiasta. Mutta jokaisen tavallaan se on, meillä täytyy olla niin kuin oma tämmöinen omatunto ja oma niin kuin semmoinen, miten sanotaan suomeksi, diskriminaatio. Tai siis meidän täytyy erottaa, että mikä on oikea ja mikä väärää, niin kuin myös netissä. Ja vaikka silleen netissä kukaan ei tule sanomaankaan, että hei, et sä et saa tehdä noin. Aivan. Että sun täytyy niin kuin itse se niin kuin tietää, mutta se on niin kuin tavallaan yksi tämmöinen alue meidän elämässä, mikä meidän täytyisi niin kuin myös tuntea ja hallita. Ja kyllä mä niin kuin olen sitä mieltä, että niin kuin lapsille täytyy myös opettaa, että mitä niin kuin netissä saa tehdä ja mitä ei. Tuosta tulikin mieleen tuosta, mitä saa tehdä ja mitä ei, niin mitä mieltä saat siitä, jos jotkut ihmiset vaikka linkittää vaikka teidän bändin kuvia niin kuin omille sivuille tai pistää teidän musiikkia omille sivuille tai vaikka videon pätkän omille sivuille, niin miten sä koet sen niin kuin tekijän oikeudellisesta ja korvauksellisesta näkökulmasta? No, mä oon periaatteessa ajatellut aina silleen, että jos joku dikkaa vaikka Rasmuksesta tai Hey Stoneista ja laittaa biisejä tai kuvia niin kuin omille sivuilleen, niin musta se on ihan jees, koska kyse on niin kuin enemmän vaan siitä, että tää tyyppi haluaa niin kuin tavallaan mainostaa sitä, että hei, Rasmus on niin kuin kova juttu tai Hey Stone on kova juttu, ja sen niin kuin kaverit sitten löytää varmaan sen jutun, tai se on myös näille ihmisille semmoinen, että mä kuulun tähän heimoon ja tää on niin kuin mun musaa ja mä haluan olla tämmönen ihminen, ja on se musta niinku ihan koskettavaakin, jos joku on tosi silleen, että hei, et sä teet niinku hyvää musaa ja sulla on niinku hyvä juttu, ja mä ajattelen samalla tavalla asioista. Nyt katsotaankin Hey Stonein musavideo, jonka itse kävin katsomassa YouTubesta, Give Me the Power Back.